tässä tapauksessa nyt Tiki Tikkanen ajaa ensimmäiset 5 porttia. Sen jälkeen pysähdys ja ohjat varsinaiselle kuskille eli Jarmo Tauriaiselle, joka tekee pienen loopin ja ajaa vitosportin läpi toistamiseen. Ja sitten Hanat Aaki. Siellä Tiki on hieroo käsiään. Missä on käsineet Tiki? Pitäisi olla hanskat kädessä. Tuosta lähti kellon kilauduksesta. Lähtölippu on ylhäällä. Ja Jarmo istuu nyt sitten, toimii GPS-nä ja navigaattorina. Antaa hyvät ohjeet. Ja lähtee. Nyt lähtee kello liikkeelle. Ensimmäinen menee puhtaasti, pallo on edelleen siinä kötsän päässä, mutta saadaanko D-karvolta vähän kannustusta Tikkaselle? Kakka tehti aivan puhtaasti. Olen tässä Aikion paikalla 3. esteellä. Näin! Ai! 3 sekunnin virhe, voi änkeröinen. Mutta 4 menee aivan puhtaasti, virheetön suoritus. Miten Hoppus, näyttääkö 5 hyvältä? Yes, 5 selvitetty. Full stop. Ohjat on oikean kuskin kädessä ja hän lähti laukansa liikkeelle. Kannustusta hyvä yleisö! Elikkä vitosportti vielä kerran uudestaan. Siellä on aikaa rasittamassa tullut jo 3 sekuntia lisää. Täältä tullaan puhtaasti tämä sarja. Aivan upeasti. Täällä on menemisen matua. Kuski on aivan suutunturussa menossa täällä. Tikkassa jännittää, kun heittäytyessä Jaromir Jaakerin lämäri eteen. Ja koska tuli jo sitten toinen pudotus. Ja vielä viimeinen suora. Vähän epäröintiä, mutta se on muuten laadukka! Tulosaika 109.02. Siinä on siis pohja